käytävä koko maan alle. Älä paina sitä nappia. Onko se video? Se pisti eilen kuule mustakin videon YouTubeen. Siis ihan oikeesti. Sit siellä... Joo. Onneksi kukaan ei taju mennä kattoo niitä. Mäkin selitetään niin tyhmää juttua siinä. Ennen kuin mä tajusin, että se kuva. Hey, hey. Smiling. No more crying. Paljon sieltä tulee taas. Haluatko mä tulla se, se kehtolaulun taas? No laula. Pieni tytön tylläreinen tietää pitkin kulki. Tuli vastaan nukkumatti silmät pienet sulki. Tämä on mun kummityttö. Kun sä olit silloin joskus. Mä laulen. Lauleskelin Essille. Essi on, että oi vitsi, kun toi lopettaisi tuon laulamisen. Kuka on sulle opettanut sen laulun? Mä tiedän. Onko sun äiti laulu? Ei. Sä laulat ihan hyvin. Ja mä en vielä laulanut. Odotan hetkiä. Teekö sä leppaa nyt? Joo. No niin, sanotaan. Hei, hei, veli. Terve, terve. Terve, terve. Tätä menee. Mikä menee? Mikä menee? Sen animaatiohan. Tässä on musta. Klappi. Klappi. Hei, tuota Jomesoni menee oikein. Tuo musiikkosuutuusia esimerkiksi. Joo. Ootko meidän tarjoa? Tonne vielä. Joo. Siideri tonne noin. Lonkero, ilman jäitä. Tarja, ototko jotain? Mikä? Ai niin kuin te. Tarja. Se sai tulla vai ehti. Ei, ei. Yksi lonkero. En. Katso kylminä kalifornialaisiltoina näitä videoita. Joo, sit mä ihmettelen. Hakan ääressä. Kaliforniassa. Mä rankaisin paljon. Mustang. Miten ne, mikä on se oikea merkki? Ford Mustang. Fordi. Se on Fordi. Se on se laatikko. Miten mä tunnen sitä? Mä tota niin? Mustang Man. Australian Mustang Man. Ei. Semmoisia, onko sinä jo oot, tai jos on, niin ne on niin mauttomia, että mä en suosta pitää. Nyt painaa jo kauhean. Mä oon sieltä käynyt Australiassa. Jesus Christ, stop. Me vietittiin